Huomenta ihmiset. Mä oon Sami. Monet tuntee mut myös nimellä Sveppes. Mä joskus väsäilin blogeja, mut mä en vaan koskaan jaksanut viimeistellä niitä. Mulla lähti aina ajatukset seikkailemaan ennen kuin mä olin saanut ne valmiiksi, ja mä en ollut itse loppujen lopuksi tyytyväinen siihen lopputulokseen. Niin mä ajattelin, että mä voisin alkaa tehdä vlogeja. Katsoa, jos tää onnistuisi paremmin. Mä oon myös sama ajatellut, että mä voisin alkaa kehittämään mun toistaiseksi olemattomia editoijan taitoja ja alkaa vastata myös pelivideoita ja jotain tällaisia vastaavia. Tällä mun kanavalla mä ajattelin kertoa mun ajatuksista, jutuista mitä mulle tapahtuu ja sit jossain vaiheessa ehkä tehdä niitä pelivideoitakin, kunhan mä opin sen ensin. Tässä videossa mä ajattelin jakaa teille mun kokemuksen tosta viime lauantailta. Eli mä olin siis kaverikaan lähdössä Helsinkiin viihteelle. Ja sit matkalla sinne mä pistin viestiä joillekin mun tutuille. Ja kyselin, että onko se siellä Helsingissä päin. Ja yksi näistä tyypeistä, joille mä pistin viestiä, sattui olemaan mun pitkäaikainen nettituttu, joka oli jonkun aikaa sitten muuttanut tuolta Raumalta pääkaupunkiseudulle. Ja pistin sille siis viestiä, että hei, saatko olla Helsingissä, että haluaisit tulla mun kaverikaan chillailee jonnekin baariin tai vastaavaan. Ja se vastasi siihen, että sori, että mä oon nyt poikaystävän luona, että ei pysty. Ja totesit silleen, että se on ihan tylsä. No, sit kun vietettiin kaverikaan oikein hieno ilta ja päädyttiin, kiitos pääkaupunkiseudun julkisen liikenteen mahtavuuden, kotiin kello 5 aikaan, niin mun kännykkä ilmoittaa, että mä saan tekstiviestin. Ja se tekstiviesti on siltä samaselta nettitutulta. Ja se ilmoittaa siinä viestissä, että ne mun viestit, ne aiemmat sen illan viestit, alkoi ahdistamaan sitä. Ja että se ei halua enää kuulla musta mitään. Ja älä please enää tekstaa mulle. Mikä voisi tietenkin olla ihan ymmärrettävää. Silleen niinku ei ollut koskaan ennen tavattu, nettituttu, pelottavaa, kauheata, en mä tiedä mitä. Mutta tämän kyseisen henkilön käytös, aiempi käytös, teki tässä mun mielestä ihan pelleilyä. Siis me ei oltu pidetty ehkä 2-3 kuukauteen oikein mitään yhteyttä, mitä nyt silloin tällöin vaihdettu muutama sana netissä. Ja pari viikkoa sitten tää samanen nainen ottaa mun taas yhteyttä pitkästä aikaa. Ja kertoi, että silloin puhelin vaihtunut muutamaan otteeseen. Ja siltä on hävinnyt mun numero siitä. Ja se pyysi mun numeroa. Ja sitten me puhuttiin taas siitä, että pitäisikö meidän jossain välissä tavata. Ja niin. Aika mielenkiintoisia ihmisiä. Mut onks teille käynyt samanlaisia juttuja? Jos on, niin kirjoittakaa ihmeessä kommentteihin, mä haluan kuulla niistä. Ja näyttäkää mulle mitä mieltä te olette tästä videosta. Pistäkää ylä- tai alapeukkua sen mukaan mitä tykkäsitte. Ja tykätkää kanavasta, tilatkaa kanava, jos haluatte nähdä multa tulevaakin sisältöä. Et mä suunnittelin, että mä tekisin viikoittain uuden videon / uusia videoita, miten nyt jaksan ja ehdin. Ja ei muuta muuta. Moido!